Hur kan jag höra någon? Där sätter jag Magda ut i mig. Ut i mig stoppa då. Jag har musta att stanna hyrasta. Men när vi har hello med det, är det tuli puhelinsoitto hampuri että tuli tänne Kokkola soittaa tällä puukutte kuin kelkkaa. Bändi kuvat valehtelee monesti aika paljon. Seuraava biisi. Ingo Switzenberg on tehnyt tämmösen taivaallisen paluun. Hän on teljettynä tänne koppiin ja aina kun Ingo Switzenberg soittaa kopissa, niin hän huutaa, että I want out. We'll be right back.
Alex, oh yeah. Kyllä, se on helvetin hyvä bändi.